Kiitoksia Viljamiä, tsemppiämat. Kiitos sama. Puolustaja Eetu Jäs, tänään vastassa SPV, se viime kaudella oli vähän hankala vastus teille. Niin minkälaista matsia odotat tänään? No varmasti todella viihdyttävää ensinnäkin, että on varmasti vauhtia luvassa. Tasaisia vääntöjä ne monesti on ollut, mutta sitten saattanut kääntyä SPV:lle loppupeleissä, mutta pitää vaan hoitaa tuo oma rooli sille, että saa hyvää energiaa tänään ja otetaan pisteet himaa. Tiukista väännöstä puheen ollen. Olssin matsi tällä kaudella on tupannut olemaan varsin tiukka, mutta vain 11 on kääntynyt voitoksi, vaikka hyviäkin aiheita niissä peleissä on ollut, niin mikä on se asia, mikä kääntää tänään peli Olssin? No kyllä pitää karsia ne semmoiset vaikeat hetket niin mahdollisimman vähäksi. Viime peleissä on ollut niitä pari mustaa hetkeä siinä ja ne on sitten koitunut kohtaloksi, mutta tänään jos selvitään ilman semmoisia isoja heikompia hetkiä, niin varmasti pärjät. Otetaan vielä loppuun pari sanaa sinusta itsestäsi. Sä oot isompaa roolia ottanut tällä kaudella ja me ollaan Lauri Tiiran kanssa tuohon yläkerrassa vähän ihasteltu herran peliä. Niin minkälainen maku omista peleistä jäänyt tällä kaudella? No kyllä hyvin lähtenyt alkukausi käyntiin, että ehjä kesä sai veettyä ja meillä on hyvä kenttä kasassa, koko kesää päästy sillä reenaamaan ja hyvin saatu poikien kanssa homma rullaamaan, niin siinä on helppo pelata kyllä. Pidetään hommat tänään rullamassa. Mitä kiitoksia ja tuo tsemppiä matsi. Yes, kiitos.